Jorma Kontio, Go on Pale, Jonny Takter, Jokous, Jörgen Schunnason, 100 metriä starttiin! Lähtö hyväksytään, huipputasainen kiihdytys, 1 Camilla Aines, 2 Intoxicated ja ulkoa 6 Fotokopi, laukalla 9 Go on Pale, samoin 5 Sim Chaplin. Kaarteen alussa numero 6 Fotokopi pamauttaa kärkeen. Johtavan perässä jatkaa näin 1 Camilla Aines, kolmanneksi sisälle numero 2 Intoxicated, neljäntenä kohti takaa suoraan numero 3 EL Mikko ja 2 Intoxicated nousee toiselle. Etenee ahnaasti numero 6 Fotokopi kimppuun ja 2 Intoxicated siirtyy kärkeen, kellottaa avaus puolikkaan aikaan 11.0. 6 Fotokopi jatkaa johtavan perässä, kolmas sisällä numero 1 Camilla Aines, tämä kantaa piiloutuu numero 3 EL Mikko, näin toista rataa jää vetämään 4 Shorthanded Goal, sen kantaa numero 7 Giant Superman, sisärata etenee 50 Jokous, kolmannessa ulkona tulee kohti etusuoraan numero 8 Isentit Pasha, tämän kantaan 5 Sim Chaplin, joukon päättää sisärata ravaa vai 9 Go on Pale. Prideetain Rojalla, Seinäjoki ajo tulee numero 2 Intoxicated johdattamana etu suoraan, lähinnä seuraa numero 6 Fotokopi ja 1000 metriä täyteen ajassa 13.5 Tretton Comma Femme. Paikka toisella ilman vetoapua on langennut numerolle 4 Shorthanded Goal, jälleen laukkaa 9 Go on Pale. Kolmannessa sisällä numero 1 Intoxicated, toista rataa toisena 7 Giant Superman, sen perässä 8 Isentit Pasha. Neljäs sisällä numero 3 EL Mikko, tämän takana tulee 10 Jokous, ravia kulkee jälleen 9 Go on Pale, ravaa sisärataa kuudentena ja joukon päättää toista rataa neljäntenä juokseva numero 5 Sim Chaplin. Ruotsalaisori Intoxicated kärki paikalla, kun viimeistä takasuoraan viedään. Toista rataa tulee suomalainen, 4 Shorthanded Goal, kolmas puolikas 15.5. Ja 4 Shorthanded Goal pistää ison myllyn pyörimään, hankkii helposti yliotteen numerosta 2 Intoxicated. Loppukaudetta mennään numero 4 Shorthanded Goal komennossa, laukalla 8 Isentit Pasha, samoin numero 5 Sim Chaplin. 4 Shorthanded Goal on kärjessä, kakkosena tulee toinen suomalainen numero 6 Fotokopi, kolmantena ruotsalainen Giant Superman. Tilan löytänyt 1 Camilla Aines tulee ulkoa ja tulee lujaa. Matkaa jäljellä 100 metriä, 4 Shorthanded Goal Suomi, 1 Camilla Aines Ruotsi, Shorthanded Goal Camilla Aines, Her Aines, Camilla Aines!